Moi! Tällä videolla näytän, kuinka saat tehtyä 3 erilaista helppoa valepalmikkoa. Nämä on nopeita tehdä ja ne sopii myös aloittelijoille. Käytän neuleissani kaarevia puikkoja, jotka ovat Nekoknitsistä. Jos pidät tästä videosta, älä unohda tilata kanavaani. Aloita ensimmäisen palmikon neulominen luomalla 4 jaollinen määrä silmukoita. Neula seuraavaksi 2 kierrosta, 2 oikein, 2 nurin joustinneuletta. Eli neula oikein ja oikein, sen jälkeen nurin ja nurin. Oikein, oikein, nurin, nurin. Oikein, oikein, nurin. Toinen nurin. Tältä työn pitäisi näyttää 2 kierroksen jälkeen. Seuraavaksi neulon kierroksen, joka luo palmikkoon kuvion. Nosta ensimmäinen silmukka neulomatta. Neula seuraava silmukka etureunasta ja takareunasta. Näin saat 2 silmukkaa. Vedä sitten nostettu silmukka 2 silmukan yli. Sitten neula 2 silmukkaa nurin. Toista kuvio alusta. Nosta 1 silmukka neulomatta. Neula seuraava silmukka etu- ja takareunasta ja vedä sen jälkeen nostettu silmukka 2 silmukan yli. Neula 2 nurin. Nosta 1 silmukka neulomatta. Neula seuraava silmukka etu- ja takareunasta. Vedä nostettu silmukka 2 silmukan yli. Neula 2 nurin. Nosta ensimmäinen silmukka, neula toinen silmukka kahdesti ja vedä nostettu silmukka 2 silmukan yli. Neula 2 nurin. Jatka tätä kierroksen loppuun asti. Neula seuraavaksi taas 2 oikein, 2 nurin joustinneuletta, yhteensä 2 kierrosta. Näiden kierrosten jälkeen työn tulisi näyttää tältä. Seuraavaksi neulataan jälleen kuviokierros. Nosta 1 silmukka, neula seuraava silmukka 2. Vedä nostettu silmukka 2 neulotun yli ja neula 2 silmukkaa nurin. Nosta neulomatta. Neula seuraava silmukka 2. Vedä nostettu silmukka 2 neulotun yli ja neula 2 nurin. Nosta, neula 2. Vedä neulottujen yli ja neula 2 nurin. Kun olet neulonut taas koko kierroksen tätä kuviota, neula seuraavaksi 2 kierrosta, 2 oikein, 2 nurin joustinneuletta. Toista näitä 2 vaihetta, kunnes neule on haluamasi mittainen.
Tältä ensimmäinen palmikkoneule näyttää valmiina. Toista palmikkoneulettä varten luo neljälle jaollinen määrä silmukoita ja neula sitten kaksi kierrosta, kaksi oikein, kaksi nurin joustinneuletta. Seuraavaksi taas neulon kuviokierroksen, joka saa joustinneuleen näyttämän palmikolta. Hae lankalenkki toisen ja kolmannen silmukan välistä. Neula seuraavaksi kaksi silmukkaa oikein, lenkkiä käyttäen. Neula seuraavaksi kaksi nurin. Aloita kuvio alusta. Hae lankalenkki toisen ja kolmannen silmukan välistä. Neula seuraavaksi kaksi silmukkaa nurin, lenkkiä käyttäen. Kannattaa mieluummin tehdä lenkistä hieman liian iso kuin liian pieni, koska jos se on liian pieni, silmukat on todella hankala neuloa, koska lanka on liian tiukalla. Jos lenkistä tulee aivan liian iso, sen saa kiristettyä myöhemmin. Neula sitten kaksi nurin ja aloita taas alusta. Hae lankalenkki. Neula kaksi oikein, lankalenkkiä käyttäen. Neula sitten kaksi nurin. Hae lankalenkki. Neula kaksi oikein, lenkkiä käyttäen. Neula sitten kaksi nurin. Jatka tätä kuviota kierroksen loppuun asti. Tältä ensimmäinen kuviokerta näyttää. Seuraavaksi neulataan taas kaksi kierrosta, kaksi oikein, kaksi nurin joustinneuletta. Joustinneuleen neulomisen jälkeen neulataan taas kuviokierros. Hae lankalenkki toisen ja kolmannen silmukan välistä. Neula sitten kaksi oikein käyttäen lankalenkkiä. Neula kaksi nurin ja aloita alusta. Hae lankalenkki.
Neulo 2 silmukkaa oikein lenkkiä käyttäen. Neulo 2 nurin. Toista tätä kierroksen loppuun asti. Kuviokierroksen jälkeen neulot jälleen 2 kierrosta 2 oikein 2 nurin joustinneuletta. Toista näitä kahta vaihetta, kunnes neule on haluamasi mittainen. Tältä toinen valepalmikko näyttää valmiina. Kolmatta valepalmikkoa varten luo 5 jaallinen määrä silmukoita ja neulo sitten 3 oikein 2 nurin joustinneuletta yhteensä 3 kierrosta. Seuraavaksi neulotaan kuviokierros. Aloita nostamalla 1 silmukka neulomatta. Neulo sitten 1 oikein, tee langan kierto ja neulo 1 oikein. Vedä sitten nostettu silmukka 3 silmukan ryhmän yli. Neulo 2 silmukkaa nurin. Aloita sitten kuvio alusta. Nosta 1 silmukka neulomatta. Neulo 1 oikein. Tee langan kierto ja 1 oikein. Vedä sitten nostettu silmukka 3 silmukan yli ja neulo 2 nurin. Nosta 1 oikein, langan kierto 1 oikein. Vedä nostettu silmukka 3 silmukan yli ja neulo 2 nurin. Nosta 1 neulomatta, 1 oikein, langan kierto 1 oikein ja vedä nostettu silmukka 3 silmukan yli. Neulo 2 nurin. Toista tätä kuviota kierroksen loppuun asti. Kuviokierroksen jälkeen neulo 3 kierrosta, 3 oikein, 2 nurin joustinneuletta. Joustinneuleen jälkeen neulotaan taas kuviokierros. Nosta ensimmäinen silmukka neulomatta, neulo 1 oikein, tee langan kierto ja 1 oikein. Vedä nostettu silmukka 3 silmukan yli. Neulo sitten 2 nurin.
nosta, yksi oikein, langan kierto, yksi oikein, vedä nostettu silmukka kolmen silmukan yli, kaksi nurin, nosta, yksi oikein, langan kierto, yksi oikein, ja vedä nostettu silmukka kolmen silmukan yli. Neula sitten kaksi silmukkaa nurin. Jatka tätä kierroksen loppuun asti. Neula jälleen kolme kierrosta, kolme oikein, kaksi nurin joustineuletta. Toista näitä kahta vaihetta, kunnes neule on haluamasi mittainen. Tältä kolmas palmikkoneule näyttää. Kiitos, että katsoit tämän videon.